Niin. Perjantai-päivä, hyvää huomenta. Kumpaan suuntaan lähdemme? Eikö se ollut tuolla päin se Joo. 900 metriä näytti Google Mapsi keskustaan. Kova liikenne jo heti aamusta. Hienoja rakennuksia. Tai hienoja. Missähän se oli se hylätty talo? Eilen on vähän kilpailua jo aloitettu. Pestrikkiä ja ei niin pestrikkiä. Ei tainnut onnistua yksikään pestrikki. Ja saapuessamme rekatta Strakelle heitin parit handstandit kylmiltään. Tai aikamoinen hiki oli jo siinä vaiheessa. Meni miten meni temput, mutta tulipahan nyt siinä testattua sitten jo vähän Vert Freestylin skeittialustaa siinä. Se on puusta tehty semmoinen alusta kivetyksen päälle ja maalattu. Ei ole niin liukas kuin olisin luullut, mutta siinähän on hyvä luistella. Kova pungapaita päällä. Kävelemme tänne kauppakeskukseen. Pitää saada jotain ruokaa tässä aikaiseksi syötyä. On eilinen päivä syöty vain paistopiste tuotteita. Heikot eväät nyt ollut. Mitäs on toi vitsi silta, mikä on tuolla päädyssä? Eikö me ollaan tässä? Jossain joella potkuttelen, käyn tuolla Nettomarkenissa ja katson jaksanko mennä tuonne Aldiin vielä vähän ostoksia tekemässä. Nyt on perjantai iltapäivä. Täällä menee tommosia otskeja tuolla, tai mitä nää on, lauttoja tuolla alhaalla. Aika kuuma on. Meinasin kompastua lautaan. Tänään ei olekaan roosarjoja vielä. Ja illalla voisi lähteä katsomaan vielä Masters-sarjaa tuonne rekatalle. Niin, tulin tänne Aldin pihaan. Jäin tähän juomaan piimää ja jotain pullan näköisiä juustojuttuja. Pieni evästauko. Sitten käyn vielä tuolla Netossa. Sieltä nyt löytyi mukaan vähän purkkaa ja teetä. Sitten käyn vielä tuosta toisesta kaupasta erimerkkistä teetä. Ihan hauskaa. Nyt mulla on tossa tuo vakio piimä. Sekoittaa vähän. Mistä? Maistuu piimälle. Ei oo niin hapanta. Ihan hyvän makuista. Mulla muuta. Skeittaamaan tänne näin Haavelijoen viereen näin lauantai aamupäivästä. We'll be right back.
softista napaan. 3,5 euron suklaasoftis. Hyvää settiä. On aika maukas. Tuplaleualle jäätelöä. Vähän viilennystä päivään. Kahvia, kolaa. Softis. No siis ton moraalit. Voi päästäkö tänään finaaleihin? We had 13 starters here, 13 starters. Lähdimme kävelemään tänne kohti cityä. Vähän väsyttäis. En tiedä mitä löydetään. Pitäisi katsoa jostain mapsista, jos haluaa jotain tiettyä etsiä täältä. Mutta täällä näkyy nyt rautatieasema taustalla. Jatketaan eteenpäin. Kuinka pitkä matka täältä oli kävellä johonkin suuntaan? Nyt ei tuolta päästy silta varmaan. Saa tota kuva jostain parlamenttitalosta. Yeah! Ei se Suomi ainakaan tuu pärjää missään jalkapallo. Vai onks se edes mukanakaan niin? Ei täällä niin paljon porukkaa, eikö tässä on paljon enempää silloin? Siis joo, viime kerran oli ihan sikana, viime kerran tämä kuolema. Kuvan portista pitää. Sikaa mä toin patsasta rodan. Tässä on kuvaa portista. Ja pääsee punaiselle matolle kävelemään. Voit sä ottaa joku kuva siihen. Kamera välissä. Pitääkö jatkaa tuonne päin vai? Pidä, mutta voidaan jatkaa. Mun sanavalinnat on vähän aina tarkoitin, että jonnekin tuonne päin käy. Pois halutaan, ettei siinä. Joo, vitu kauhean. Saksan jalkapallon mestaruudet täällä nyt on vähän hälinää. Täällä on juhlakansaa. Tuolla on tuo mölykuulu. Oi Suomi! Mikä on se? Mitä voit tulla kattele sille, että täällä ei mitään väärästä poliittisia kannattuja lippuja seisomassa, ei tarvitse ihmisiä pyörimässä randomaitoja, työmaita. Pursti kioski siellä, Karri Pursti. Semmosta. Mikä toi olikaan, joku TV-torni? Sen verran kaukana tuolla
Nyt on kävelty varmaan 5 kilometriä. No ei ehkä ihan. Aika paljon kumminkin. Tässä tehtiin ruokapaikkaa. Come here, Harry. Congratulations! Gary, take a picture here. Gary, take a picture, please. Photo! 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 Gary! Woohoo!